soitan sen teille nyt nopsaa. Nopsaa soitan. Mä en edes tiedä taaskaan mitä mulla piti ruveta tekemään. Varmaan jotain. Tyyli jotain. Mun video alkaa tällä. Eli käyn kynäänkin teräkakki siinä viime videossa. No. Piirrän teille nyt ihan sama millä värillä. Vaikka liituilla. Okei, no sitä piirrän tällä kun ei oo muutakaan liitua. Joo, kyllä mä teille tässä samaan aikaan juttelen, no niin. Ottakaapa. Teipän suoria viivoja. Tyylin tulee vaan jotain suoria viivoja. Semmonen tonne tulee. Sinne on niitä haitata. Sitten vielä risti. Sää on kirkkoja. Oota. Ja sitten se pianotasolta. Sitten se pianossa. Eli nyt piirsin teille tämmösen jonkun oudon häkkylän. Se on siis tämä. En mä kyllä tiedä mitä varten mä piirsin sen, mutta Ai, nyt ihan oikeesti te tilaajat, 4 tilaajaa tai jotkut edes, jotka katsoo mun videoita ja ei oo tilannut mun kanavaa, niin tilatkaa ihmeessä se kanava ja sitten myös koittakaa arvata sitä mun introa, mikä se on, koska mua ärsyttää ihan sikana, kun mulla pitää, mä unohtelen sitä koko ajan ja mulla pitää soittaa sitä aina kun mä aloitan mun videon, niin voisitteko te nyt sinne kommentteihin laittaa mikä se on. Voitte vaan laittaa joku tittiri titti tittiri tittiri. Siis oikeesti mua ärsyttää se niin paljon. Joten en mä edes tiedä mitä sanoa. Kuitenkin. Mitä mä höpisen tässä? Mun ei tarvi höpistä mitään. Mä en edes tiedä miksi mä rupeen kuvaa video, kun mulla on vaan tylsää. Ihan sama vaikka tällä videolla ei tule mitään hyvää, mutta mä voin vaikka laittaa semmosen taustan, semmonen niinku tiedättekö te sen vanha-aikaisen taustan, niin mä laitan tälle videolle sen taustan, koska tällä videolla ei tee yhtään mitään heittoa.